Moro. Moi. Mitäs sä duunailet? Asialistojen oppilaskunnan kokoukseen. Ei me kauaa. Hei, nyt kun oot siinä, niin sanopa mulle, että miten mä saan kaksipuolisia kopioita. Aivan, niin just. Koneet vihaa mua. Minkälaisilla fiiliksillä sä oot ollut? Ihan jees. Okay. Jos sä haluat jutella, niin anytime. Kiitti, mut ei tarvi. Ei, yksi juttu vielä. Sori, kun mä oon tälleen ärsyttävä aikuinen. No mitä? No sitä vaan, että homoudessa ei ole mitään väärää. Kyllä mä tiedän. Halusin vaan muistuttaa. Sakari, tuupa käymään. Mä oon tässä viime aikoina sijaistellut biologiaopettajaa. Okei. Aika mielenkiintoisia asioita siellä. Varmasti. Kato, luonto, se on todella ihmeellinen. Niin. Jos esimerkiksi ajatellaan nyt vaikka kukkia, niin kukkia on kaikenlaisia. On tämmöisiä kukkia ja tollaisia kukkia. Ja mä haluan tehdä nyt tässä ihan selväksi, että mulla ei ole mitään vastaan minkäänlaisia kukkia. Mun puolesta kaikki kukat saa kukkia. Niin, paitsi jos pitää jotain ruusupenkkiä ja sinne tulee voikukkaa. Mä tiesin, just näin. Mä tiesin, että sä kyllä tajut, mistä mä puhun. Onko sulla ruusupenkki? No, joku voisi sanoa, että lukio tavallaan on ruusupenkki. Se on sellainen elämän ruusupenkki. Ja joo, joskus voi käydä niin, että siellä ruusupenkissä sitten, siellä voi kasvaa ihan keskeiselläkin paikalla vaikka joku voikukka. Niin. Ja se ei haittaa yhtään mitään. Se on oikeasti ihan fine. Okei. Mutta se on ongelma. Jos se voikukka alkaa sitten levittää itiöitä sinne ruusupenkkiin. Että se alkaisi niinku levittää niitä vaikutteita sinne. Aivan. Niin se olisi oikeasti aika kiusallista. Koska joku ruusu, se voi olla vaikka mun kasvattama, niin se voi alkaa ottaa vaikutteet siltä voikukalta ja se alkaa elää sitä voikukan elämää. Joo. Mulla oli tosiaan tuossa toi kopiointi vähän kesken, niin täytyy varmaan mennä siihen. No, mä oon tosi tyytyväinen, että puhuttiin tämä asia selväksi ja ollaan tästä nyt samaa mieltä. Eli jatkossa siellä tanssisalissa ei levitellä enää mitään itiöitä. Ei mitään pölytystä, eikö niin? Niin. V-Q-C-K. Hei, voisitko sä näyttää Iiro kerran eteen? Jes, just näin. Otetaan kaikki vielä yhdessä kertaa. Ja lähtee V-Q-C-K. No niin. Kyllä, että meillä on hyppytunti samaan aikaan, niin voidaan samalla juoda kahvit ja vaihtaa kuulumiset. Niin mistä? No, mistä nyt isät ja pojat puhuu? Niin, sitä mä kysyinkin tässä. No, vaikka elämän suurista kysymyksistä puhutaan, haetaan niihin vastauksia. Ja Aino. Moi. Olisinhan mä sullekin voinut pullaa ostaa. En mä tykkää pullosta. Ai, mä en tiennytkään. On aika monta asiaa, mitä sä et tiedä tai haluat tietää. Nyt me ollaan tässä. Jutellaan. Kerro mulle, mitä sulle kuuluu, mitä sä oot puuhannut, miten koulussa menee, miten tanssitunnit ja ootko sä sen Sakarin kanssa jutellut? Ei se luule, että meillä olisi mitään kriisiä. No joo, en mä ehkä nyt olekaan enää siitä niin huolissani. Mua enemmänkin kiinnostaa sen opetustyyli. Mitä mieltä sä siitä oot? No mulle se ainakin sopii. Et, sulla ei ole siihen mitään muuta sanottavaa. Ei. No mun on hyvä tietää, että missä mennään ja mä oon huomannut, että paras tapa tulkita palautetta on se, kun kuulee, mitä oppilaat sitten on mieltä siitä opetustyylistä. Niin. No siis Sakarilla on hyvä tyyli, mutta ehkä sen... Mutta mitä? Niin, että ehkä se tulee välillä vaan vähän liian iholle ryhmän ohjaajan roolissa. Tulee iholle. Niin, tai siis, että se vaan haluaa pitää läheiset välit oppilaiden kanssa. Mutta mun pitää lähteä nyt tunnille, mutta kiitti tästä. Eihän. Niin. Kato.
Hei, mä soitan kohta sulle. Joo. Sinähän sä olet. Mulla on nyt vähän ikävä asia. Ai jaa. Tiedätkö, mitä laki sanoo alaikäisten oppilaiden epäasiallisesta koskettelusta? Siis mikä sanoo mistä? Mä tein mielestäni tämän tilanteen täysin selväksi tänä aamulla. Aamulla me puhuttiin kukkien hoidosta. Nimenomaan. Ja mä varoitin sua lennättämästä vaikutteita oppilaiden päälle. Lennättävästä mitä? Laki sanoo, että opettaja ei saa koskettaa oppilasta seksuaaliseksi tulkittavalla tavalla. No ei tietenkään, mutta miten tää liittyy millään tavalla muuhun? No, nyt on ihan turhaa esittää tietämätöntä. Oppilas, poika uskoutuu mulle tänään. Hän kokee sun fyysisen opetuksen ahdistavaksi. Kuka? Oletko sä koskettanut opiskelijaa opetustilanteessa? No totta kai, mutta eihän nyt tanssia pysty opettamaan muuten. Ja mun on nyt pakko antaa sulle varoitus. Pyry! Perään! Mun on pakko kysyä sulta yhtä asiaa nyt. Okei. Mä oon nyt saanut Sakulta varoituksen siitä, että mä kosken mun oppilaisiin tanssitunneilla. Tää? Tai miten sä nyt voisit olla koskematta sun oppilaisiin? No sepä se. Mä haluaisin nyt kysyä sulta, että onko sun mielestä siinä ollut jotain epämiellyttävää? Ei missään nimessä, ei. Kuka tästä on nyt mennyt valittaa? No, ei sanottu nimiä. Okei. Itse asiassa mä näin kyllä Iiron juttelevan isälle aikaisemmin tänään. En mä voi uskoa, että Iiro. No joo, oli miten oli, niin älä please puhu tästä eteenpäin, Jouko. No joo, mutta pakkohan tähän nyt on puuttuu. Katsotaan nyt ensin rauhassa, miten tää tilanne tästä etenee.